Hey guys, and welcome back to my channel. You guys are welcome to another comedy show. Guys, I post comedy shows always on my channel, and today's one is titled Pico Henry. Guys, let's go back to their channel and see what they have for us in this one, okay? Kirjata sakko. No, se on vähän niin kuin mun homma. Muistatko sä mua? Ai, Rintasen Henri, katos. Niin. Mun vanha koulukaveri. Joo. Sä luulet, että kun sä kirjoitat täällä näitä lappuja, se on tonne takki päällä ja tonne merkki rinnassa, niin ihmiset kunnioittaa sun. No. Niin. Ei ne kunnioita. Ne nauraa sun. Sulle naureta. No. Sit kun liikkuva poliisi tulee, niin sä nöyristelet ja kumartelet niille ja nuolatkin teidän persettä. Niin. Häpee sua. Kuule. Kaikki häpee. Toi koirakin häpee sua. Niin. No. Sä luulet, että sä oot mies. Mut sä et sä oo mikään mies. Sulla on varmaan miesten kalsarit. Sun miehes häpee sua. Kaikki häpee. Mäkin häpee. Terve. Rintale, tuus takas tänne. Niin. Tiedätkö sä, mikä sä oot? Sä oot toi punainen takki. Guys, comedy videos are so funny. Why is she hitting him? I just wish this was English subtitle. I could have understand, you know, the wordings more clearly. But why is she hitting him? Guys, you guys should tell me in the comment section. That is why I have you guys here. Please, you know, just give me highlights on what happened. I would like to follow up on it, okay? Thank you guys for this video. I hope today's video was interesting. Yeah, one of you recommended this video to me, and I appreciate it so much. So please, you guys, recommend videos for me on my comment section, and I'll definitely react to them, okay? Thank you guys, and I'll see you in my next video. Bye guys, bye.